Iltaa ja tai yötä kaikille. Ja mä ajattelin, että mä tekisin itselle vähän jaffaa, vähän niinku jaffa juomaa. Voisin vähän niinku tekisin jaffaa itselleni. Missä mun yksi pullo menee? Eikö täällä on se mun yksi pullo? Mä voisin tehdä vähän niinku tekisin jaffaa itselleni. Otetaan nää pari pulloa tästä lattialta mukaan. Niin mä ajattelin, että mä voisin tähän yöhön tehdä pienet juomat ja pestä hampaat ja lähteä sitten kohta. Tai katsoa se yksi Walking Dead-jakson, vois katsoa sitten lähteä nukkumaan. Ja mä oon suosinut itselle tällässä pulloa. Tää oli hyvä juoma, tää on ollut hyvä pullo. Niin mä ajattelin, että mä tekisin vähän niinku jaffaa itselleni. Vähän niinku jaffa juomaa. Tähän tarvitaan kylmää vettä ihan runsaasti. Tähän juomaan tarvitaan aika runsaasti kylmää vettä, mutta ei kannata laittaa ihan täyteen pulloa. Mä jätän sillä sopivasti tohon noin, niin ei tarvi sillä näin. Jaffajuomaksi mä yleensä on suosinut jaffajuomana, tai jaffaksi, vähän niin kuin jaffajuomana, niin suosinut tällaista. Tää on kuin jaffan näköistä juomaa, suosinut tällaista. Missä on niinku, kun katsotte, 0, 0, 0, tää on ihan 0, kattokaa nyt, 0, 0, ajattelkaa, 3 kilojouhoja ja kilokaloria, 3 tulee, 3, eli tätä mä oon suosinut, tää on kuin jaffan limpparia tämä, niin mä oon suosinut tätä ja tämä voi tehdä hiilihappoveteen tai kylmään veteen ihan tosta näpeästi niin kuin tommosella sormituntumalla voi laittaa tätä juomaa tähän näin kuin tähän. Näin. Sekoittain ja kun mä en yleensä hirveästi mehuja ostele mitään mehukattimehua, joskus mä oon juonut mehukattimehua, mutta mä en ostele mehuja, niin tää on ollut nyt hyvä vaihtoehto meikäläiselle tämä. Chero. Makuna mango lemon. Tulee ihan toi. Jaffa tulee siitä ihan mieleen. Siinä saa myös jaffamakusta. Voi tehdä myös tämmöselläkin. Aika lailla jaffaa saa tällaisen. Tääkin on vähän kuin jaffamakune. Mutta tää on paljon terveellisempää tämä kuin toi äskeinen kuin tämä. No. Eihän tässäkään ole paljon mitään, kun katsotte speksejä, niin eihän tässäkään ole paljon mitään. 0, 0, 0. Paitsi tuolla on 3. Tästä tulee 4 kaloria. 4 kilojouhoja ja 1 kalori. Ajatelkaa. 4 kilojouhoja ja 1 kalori. Mitäs tosta tulee sitten? Mitäs tää oli sitten? No tässä tulee 3 kilokaloria ja 7 kilojouhoja. 3 kilojouhoja ja 7 kilokaloria. Tästä tulee 1. Tää olisi terveellisempää, tää Soorastelmin tää. Pikkusen terveellisempää kuin tää. Tästä tulee kaloreita 7, tästä tulee 1. Niin, näitä tällaisia mä suosittelen käyttämään sitten. Ei mitään sokerijuttu. Eli tällainen on ihan loistava uutuustuote, joka on meikäläisen maku. Ja sitten ei muuta kuin ääntä kohti. Ja on loistava. Sitten olisi vielä tääkin. White Wild Passios. Tääkin oli ihan ok punainen juoma. Mutta ei ollut niin hyvä tämä, kuin tää taas tää toinen, tää lemon. Niin näin saatte raikasta vähän kuin jaffaa haluaisit juoda, niin näin saat raikasta vähän kuin jaffan makusta juomaa, kun teet. Eikä tarvitse miettiä sitä, että kuinka sokerillista juomaa se on, niin tolla saat tehtyä vähän kuin jaffaa joisitte, niin saatte sitten niitä makunystyröitä herätettyä saatte sillä. Ja sitten tähän väliin mä kiitän lahjoituksesta
Mulle tuli, oli tullut tämmönen kassi. Täällä on tämmönen, täällä oli joku lappu, mä en tiedä, tässä on tämmönen lappu, tämmönen kassi oli tullut. Täällä on lappu. Hän taas, aini mä unohdin laittaa ton kylmään tuon vedenkin tuossa vielä. Noin. Tässä lukee... Hei Nino 2, ja pitää lukea videon. Oletko sinä miljonääri? En ole miljonääri. Oletko koskaan palannut Counter-Strikea? Onko se CSGO? Olen joskus sitä CS:ää olen, mutta olisi Counter-Strike, en tiedä siitä. Lempi jääkiekkojoukko, se on Leijonat nyt, kun on Leijonan kisat. En ole koska. Mikä kuulan työn, kuulan työn, työn koska äänistä, koska kuulan työn, mä en ole, täytyy katsoa, koska sinne VT:lle se käy. Niin kuin se VT:n kanssa. Koska korkokenkien esittelyvideosta, ja ei ole korkokenkiä, ne mitkä silloin joskus tuli lahjoituksella, niin ne on jossakin. Koska värjäät hiukset, mä en enää hiukset. Enää en hiuksia värjäile. Ja kiitos kysymyksistä. Ja Moosekselle, Samuelille ja Wardheen Buffettille. Näin, siinä oli terkkuja. Mutta joo, siinä oli kirje. Ja mitäs muuta täältä tulee? Jalostajan hernekeitto. Ja sitten Smurfi-elokuvaa. Smurfit kakkonen. Kaksi elokuvaa. Smurfi-elokuvat. Joo, eikä lue tässä sillain, että tämä on puhumme suomea. Mä en yleensä englantilaiseen elokuvan oikein piittaa sitä suomen kieltä, mutta kiitos Smurfi-elokuvista. Olen kattonut Smurfi-piirrettyjä. Tiedän Suusmurfin ja tiedän kaikki pappasmurfit ja tiedän kaikki noi velhot ja kaikki, niin pitää katsoa tää joskus tää Smurfi pistää katselua, että tästä ei seikkailu enää parane. Täytyy miettiä, että pistäisikö nytte vaikka saman tien Smurfit katseluun. Että siihen näin. Mutta kiitos nyt kuitenkin tällaisista elokuvista ja näistä. Kyllä nää kelpaa. Kiitoksia nyt kuitenkin. Joo, semmoista. Ei sen kummempaa tähän yöhön, niin oikein mukavaa yötä kaikille. Ja sillai tästä lähdetään sitten. Ai niin, sit meidän pitää mennä tekemään se yksi juttu. Me ei ole tehty sitä vielä, niin tehdään se nyt ennen kuin me unohdetaan se juttu. Viedään nämä elokuvat tänne. Mun pitää ottaa täältä toi, missä mä otan kynän täältä. Täällä on vähän pimeää, kun täällä ei ole valojakaan päällä, niin mä tarvitsen kynän täältä. Sitten meidän pitää ottaa ottelukalenteri. Tämä ottelukalenteri täältä näin tästä. Missä se ottelukalenteri täällä nyt sitten on? Joo, tossa on meidän ottelukalenteri, mutta mä voisin näyttää teille yhtä juttua. Näytän samalla sitten, mutta ensiksi mä teen tän ottelukalenterin, niin mä voisin vähän, katsotaan sitten sitä kohta, sitä samanlaista juttua, mutta mä otan nyt ottelukalenterin tähän ensiksi. Ennen kuin mä unohdan tätä juttua, näin. Katsotaas tää. Unkari Suomi. Tohon tulee yksi, eli Unkari sai sen yhden maalin, ja Suomi teki 7 maalia. Noin, Unkarille, eli Unkarille 1, Suomi 7 maalia. Ja huomenna olisi sitten Itävalta, Suomi. Siinä on tulokset. Noin. Ja sitten mä katon samana täältä meikäläisen kansiosta, täältä virallisesta
kansiosta yhden jutun. Täältä pitää katsoa mun kansiosta täältä, virallisesta kansiosta. Mä en kaikkia näytän vaan sen yhden kohdan, missä se täällä olikaan. Mun pitää muistaa tuohon, mun pitää kirjoittaa tähän päälle, että mitä on mitäkin missäkin korossa. Nyt ne löytyy, noin. Maanantai 15. päivä ja tiistai 16. päivä. Olen tulostanut tämän paperin. Tuossa on spot-hinta ja tuossa on kaavio. Toi sininen tässä on sähkön kulutus. Ja tosta lähtee toi spot-hinta tonne, se pompsaa tonne. Sitten mä olin laittanut sen tohon johonkin kohtaan, että spot-hinta 16 reikä leipä, niin 1,84 euroa kilowattia. Kulutusta on ollut tossa, kattokaa mikä kulutus. Mikä kulutus kello 16 on mitattu? 59 senttiä kilowattitunnilta. Oi. Tänne mä en ole merkin, tässä ei ole katsottu, kun tässä ei näy sitä, että mikä mun kulutukset on, kun tässä on tää kaavio. Mä otin sen kaavion tällaisena, että tästä ei näy sitä. Tosta näkee vaan ton spotti, on keltaisella, aika alhainen kilowatti, sit se on pompsantanut tonne, mutta toi kulutus on pysynyt tuolla. Tossa on mun sähkön kulutus. Tota sinistä pallukkaa viivaa pitkin, kun mennään tollain, niin se on kato pysynyt tossa. Tossa on 4 kilowattia, 6, 8, 10 kilowattia. Niin kattokaa. Se ei olisi noussut tonne, ei edes 4 kilowattituntiin on noussut toi. On tossa melkein on päässyt ehkä, ei ole noussut yli 4 kilowattituntiin. 4 senttiä kilowattituntiin, noin. Ei ole mennyt tonne. Hitto. Ja silti meikäläiseltä... Silti, vaikka tämän kaavion mukaan, niin se on ollut aika lailla näin. Tämmönen on toi meikäläisen maanantain ja tiistain sähköjuttu. Eli tommoset kaaviot sieltä löytyy, kun mä käyn kattoon meikäläisen sähkösysteemiä tuolta. Käyn kattoon Fattervallin sivuilta, niin siinä on sitä sähkökaavioa. Meikäläisen sähkön kaavio. Siinä oli vähän sähkökaavioa tiistailta ja... Eiku se oli tiistai ja keskiviikkoko se oli. Eiku maanantai ja tiistai. Niin maanantai ja tiistailta se oli se kaavio. Sellaista sähkökaavioa on kattonut tai laittanut itselle tulostin. Kun meikäläisenä tulostin pelittää, niin pystyn kattoon tota. Ja nyt mä pääsen aina sinne sähkön sivuille sitten. Kun mulla on se tunti, joku sähkötuntimiksi vai mikä se on. Tuntimiksi on meikäläisen sähkö sitten. Niin ja tässäkin lapussa, kun mä katsoin otin tämän ekan sähkölappuversion, niin tässä näkyy, mihin mä oon sen laittanut ton sähkön kulutus. Kello 21 illalla. Se on toi spottihinta, 56 senttiä kilowattilta ja sähkökulutus on ollut 38 senttiä kilowattitunnilta kello 9. Ja tää on tiistaina on sähkön kulutus ollut ilta 9 tommonen. Semmosta. Mut ei tässä sen kummempaa. Sellassa tällä kertaa ja mukavat yöt kaikille. Näin, täällä on kaikki ihan 5/5 ja kiitos lahjoittaneille leffoista ja sitten näihin kuviin ja tunnelmiin.